10 000 seuraajaa mä bändille silleen niin kuin 3 minuutin aikana. Sitä mä oon miettinyt paljon, että jos mä oisin yksin tässä millään tavalla, niin mun kuuppa ei niin kuin todellakaan kestä se. Niin kuin otin peilistä kiinnittelen ja katsoin, että mä en pysty tähän, että mä oikeasti sekoon. No hei, mä olisin tekenyt linnassa. Niin kuin jonkun Jorun mukaan. Managementin toimistoon, niin se on niin täynnä ollut kaikista fanilahjoista, että me ei ole edes keretty vielä aukaisemaan niitä kaikkia. On sanottu, että vuodesta 2022 tulee iso. Hei vain! Millaista on, kun artistille tai bändille tulee semmonen tosi nopea, tosi iso, suorastaan räjähdysmäinen suosio? Minkälaisia vaikutuksia sillä on? Onko kaikki vaan pelkkää silleen posi ja hype, vai onko siinä myös negatiivisia vaikutuksia? Olivia Rodrigolla mieletön tulokasvuosi, dominointia Grammyissä, mut sit toisaalta esimerkiksi Ash Nicole on kertonut nopean menestyksen varjopuolista ja siitä, miten se on esimerkiksi vaikuttanut negatiivisesti mieleen. No mä kelasin, että jos joku osaisi hyvin kommentoida, kertoa ajatuksia tästä aiheesta, niin Blind Channel, koska Jabil on ollut ihan mieletön vuosi, joten sitä luvassa tänään. Kiitos. Mitä kaikkea teillä on tässä viimeisen vuoden aikana tapahtunut? Alkuvuodesta me julkaistiin semmonen biisi kuin Dark Side. Kyllä se vähän yllätti se suosio ja se vastaanotto, minkä se biisi sai. Ja toki siinä oli myös meille uusia kokemuksia, että siinä oli tämmöistä stuntin makua ilmassa siinä meidän koko keväässä. Varmaan just ensimmäinen steppi oli se, että me saatiin se kansainvälinen levytyssoppari, iso sopimus Sony Musicin Century Media alle, mitä me lähdettiin hakemaan. Ja sitten toki niin me saatiin niin satoja tuhansia niin uusia faneja. Ja me tavallaan niin moninkertaistettiin se, mitä meillä oli. Päästiin soittamaan niin iso festarikesä ja kaikenlaisia siistejä juttuja muutenkin. Mennään vuosi taaksepäin, niin me oltais hädin tuskin myyty On The Rocks loppuun. Niin. Ei et varmaan sitä. Kyllä tää on, niinku, tää on kerta kaikkiaan uskomatonta, että niinku, millainen myräkkä tosta saatiin aikaiseksi. Kyllä mä sitä joka päivä pureksin vieläkin, että mitä tässä on tapahtunut. Mainitsit äsken teidän fanit, niin mä haluaisin vähän kuulla silleen, että minkälaisia Blind Channel -fanit on, koska se mitä itse tavallaan näkee ja mikä itselle välittyy, että on tosi, ensinnäkin tosi paljon faneja ja tosi intensiivistä, silleen kunnon semmoista fanitusta. No, me rakastetaan meidän faneja ja se mikä on siistiä, että ne selkeästi ottaa tämän jutun niin kuin yhtä tosissaan kuin me. Oikeesti kuuntelevat niin kuin sitä musaa ja elävät jotenkin mukana tätä, että se ei ole pelkästään silleen, että silloin kun ajaa duuniin, niin saattaa tulla se Dark Side -radiosta ja olla silleen, että tämä on ihan hyvä biisi. Vaan se on oikeasti silleen, että ne tuntuu, ne elää meidän matkassa. Kyllä, just se, että jos on mikä tahansa vaikka yleisöäänestys jossain verkossa, niin meidän ei edes tarvi niin kuin sanoa, että menkää äänestää vaan. Ne menee ja sitten ne spämmii sen niin täyteen, että siellä on niin kuin tyypit ihan ihmeessä, että mitä täällä tapahtuu. Managementin toimisto on niin kuin se on niin täynnä ollut kaikista fanilahjoista, että me ei ole keretty vielä aukaisemaan niitä kaikkia. Me oltiin Tampereen silloin keikalla, siellä olisi 3000 ihmistä, niin joku taas sanoi, että ei ole niin kuin tyyliin 2000-luvun alue, eli Rasmuksen ja Himi ja näiden negatiivien jälkeen, niin ei ole näkynyt tuollaista hysteriaa Suomessa, että ei edes niin kuin Suomen räppärit ole päässyt tuolle tasolle. Että noin niin kuin räjähtävä ja intensiivinen niin kuin teini-tason fanitus. Olisiko teille silleen vuorotellen sanoa joku semmonen merkittävä, se voi olla just fanikohtaaminen, tai jos muuten tulee tämän vuoden ajalta joku semmoinen merkittävä hetki, mistä on itse tavallaan tiettäkö tajunnut sen, että no vitsi, että niin kuin, me ollaan todellakin made it. Paljon ollaan saatu semmoisia viestejä, jotka vetää niin kuin ihan hiljaiseksi välillä, että kun me tehdään uutta biisiä, niin sitten tai julkaistaan uusi biisi, niin silleen, jos se auttaa yhtä ihmistä niin kuin pääsemään pois jostain tommosesta kuilun pohjalta, niin sit se biisi on ollut kyllä tekemisen arvoinen. Silloin kun tultiin Rotterdamissa Suomeen ja oli lehdistötilaisuus ja siellä oli ihan hulluna kaikkia meitä halusi haastatella, niin kyllä se oli semmoinen hetki, että jotahan saattaa kiinnostaa pitää. Varmasti silloin kun oltiin ekan kerran käynyt telkkarissa vetämään toi biisi, me tuli sieltä pois ja mä menin katsoa Instagramia ja sinne oli tullut niinku mitä 10 000 seuraajaa mä bändille silleen niinku 3 minuutin aikana. Silloin mä tajusin, että oho. Et siis se oli se eka sysäys. Toki kaikki tää moninkertaista vielä. Ja vielä tänäkin päivänä, kun mä katson meidän Instagramiin, niin päivässä tulee 200-300 seuraajaa joka päivä. Puhutaan keikoista. Jos mietitte silloin niitä alkuaikoja, ekoja keikkoja verrattuna tähän hetkeen,
niin mitä kaikkea on tavallaan muuttunut? No siis ennen kaikkea jengiä on enemmän ja siis eihän siis esim. Semmonen oma reaktio niinku live-keikkoihin ja niihin jännittäminen ja se kaikki tekeminen, niin se mitä aivoissa liikkuu keikan aikana ja mitä sun täytyy tehdä, niin saa ihan samaksi silloin alkuvaiheessakin. Nyt on vaan vanhempia ja väsyneempiä. Yksi juttu, mikä me sovittiin itseasiassa silloin viime syksynä jo, että se mikä Slipknotista sinne tulee, kun niitä on niin monta ja meitäkin on niin monta, niin me puhuttiin viime syksynä, että meidän pitää kaikki niin kuin kortit pelata seuraavan vuoden aikana silleen, että sitten kun me mennään huoneeseen, niin kuohahtaa. Ja sitten kun me ollaan semmoinen porukka, niin sitten ehkä sekin, että miten tuosta prosessi näkyy käytännössä, oli se, että risuttiin semmoinen turha asiallisuus poissa ja tultiin niin kuin just semmoisena, kun me mentäis mihin tahansa porukalla. Että siinä ryhmässä on sellaista tietynlaista voimaa, mitä me ollaan nyt opittu hyödyntämään niin kuin ihan kaikessa. Okei, no tämä on ehdottomasti ollut silleen tosi iso ja merkityksellinen vuosi Blind Channelilla. Konkreettisesti hommat on mennyt silleen tosi tosi isoille leveleille. Mut entä sitten jos me mietitään niin kun semmosia henkilökohtaisia tasoja, tai mietitään bändin jokaista jäsentä, miten tää on kehenkin vaikuttanut, millä tavoin. Onks jotain varjopuolia myöskin silleen kasvaneella menestyksellä? Lyhyessä ajassa tavallaan teidän julkisuus on niinku kasvanut silleen potenssiin jotain aika paljon, niin minkälaisia vaikutuksia tiettekö sillä nopealla julkisuudella tai nopealla isommalla julkisuudella on, jos te mietitte ihan vaan silleen itseänne tyyppeinä? Ihan sama missä Suomessa on, onko niinku lähikaupassa, onko Sporassa, metrossa, missä ikinä, niin yhtäkkiä joku ihminen saattaa koko ajan niinku katsoa ja tietää, että toi on se tyyppi. Joskus tulee semmosia niinku fiiliksille, että niinku ei välttämättä edes tajua tätä, että mikä nyt on niinku tilanne, että kuin iso tämä oikeasti on. Kyllä mä aina yritän löytää semmoisen kultaisen keskitien tavalla ja tasapainottaa. Et toki se on ihan mahtavaa, että meidän musasta tykätään ja me ollaan kiinnostavia hahmoja jne, mutta se ei ole se, niinku, mitä varten mä niinku tätä esim. Teen. On se myös aika raffia, että se näkyy sitten semmoisissa, että yhtäkkiä aivan hirveän moni paljon enemmän silmäpareja, mitkä tuijottaa ja sitten se on tavallaan välillä tosi fanaattista, voi olla hetkittäin. Ja sitten se näkyy niin yllättävissä paikoissa silleen, että kulkee jossain ja sitten tunnistetaan. Tai sitten ei voi ehkä baareissa sekoilla ihan niin paljon kuin mitä joskus sekoilu, kun siitä on heti joku kirjoittamassa jossain jotain. Sitä mä oon miettinyt paljon, että jos mä olisin yksin tässä millään tavalla, niin mun kuuppa ei niin todellakaan kestäisi. Että ainut niin lääke tähän on mun mielestä ollut niin kaikki jätkät silleen, että kukaan ei sun niinku ystävä tai niinku läheinen, ne voi totta kai olla tukena, mutta kukaan muu ei ymmärrä niitä asioita yhtä hyvin kuin sinä tai sun yhtyetoverit. No koetteko te enemmän silleen, että te olette herkkiä tyyppejä vai kovanahkaisia vai jotenkin silleen molempia? Just tossa Rotterdamin aikoihin, niin mulla saattoi olla semmosia hetkiä niinku, mä olin hotellin vessassa, mä katsoin itseä peilistä, mä olin silleen, että mä nojasin, niinku otin sit peilistä kiinnittelen ja katsoin, että mä en pysty tähän, että mä oikeesti sekoon, mä en niinku pysty. Mut sit jotenkin vaan niinku kovetti itteensä koko ajan, että mun on pakko, että tää on meidän unelma, me ollaan päästy näin pitkälle, että mä en pakko viedä tää maaliin. Ja siis on se mennyt henkkohtasolle ainakin mulla, että siis se tietynlainen niinku kovettuminen on tapahtunut sielläkin. Että se ei ole aina hyvä juttu, mutta se auttaa siihen, että tästä selviää. Me ollaan biisin kirjoittajia ikään kuin kaikki. Niin semmonen vaatii sit semmoista tiettyä herkkyyttä. Just että kokee pienetkin asiat jotenkin tosi herkästi niin kuin isoina, jolloin niistä sitten syntyy, no mun kohdalla mä puran lyriikoihin, mutta mihin tahansa, että siitä syntyy sitä musiikkia. Mut sitten on meillä myös niin kuin aika paksu nahka tullut tässä, että ei meillä niin kuin, ihan jokainen vihakommentti ei kyllä ikävä kyllä pääse ihoa alle. Että enemmän se on silleen, että joku sanoo, että jos joku sanoo jotakin ilkeätä, niin se, että niin. No, kyllä mä ainakin koen olevani niin kuin pohjimmiltaan hyvin herkkä ihminen. Miten te näette, että ylipäänsä tommonen niin kuin kova haippi silleen vaikuttaa omaan mieleen ja jaksamiseen? Ollaan me käyty keskustelemaan siitä, että jos taas 5 vuotta sitten tullut tää sama, niin me oltais sössitty tää ihan täysin, että me oltais tuolla riehuttu ja käyttäydytty huonosti. Ja me ollaan ehkä kypsempiä, koska me ollaan grindattu sitä niitä autotallikeikkoja niin paljon, että sitten oltiin jotenkin nyt tätä osaa arvostaa sitten
ihan eri tavalla. Tai muistaa sen, mistä on tullut. Ja just tässä niin tämmöisen muutoksen keskellä, joka kaikki muuttuu paljon isommaksi, niin sitten semmoista tiettyä turvaa tuo kyllä myös se, että ne asiat, jotka ei muutu. Että me ollaan ihan samanlainen porukka ja sitten se biisien teko on ihan samanlaista. Just keikkaa ennen, keikkajännitys, kaikki tämä. Se on ihan samaa, mitä se oli ennenkin, vaikka keikat on isompia. Sen jälkeen, kun Dark Side breikkasi ja me oltiin oltu telkkarissa, ja mä muistan sen seuraavan päivän, kun me tultiin ihan hirveässä nousukännissä vielä niin kuin tänne stadiin. Mentiin hotelliin, sitten meillä oli joku 4 TV-haastista, 5 radiohaastista, kaikki lehdet, ulkomaalaisia medioita. Ja mä muistan, kun mä menin siitä himaan, niin siitä lähti semmonen niin kuin hirveä insomnia-limbo, joka lähti ihan käsistä. Ja mä jouduin hommaa sit siinä jossain kevään aikana sit unilääkkeet, joita mä käytän kyllä vieläkin välillä. Kun se haippi tulee ja sit se tuntuu tosi hyvältä ja tsemppaa ja tulee kauheasti motivaatiota. Mutta se alkaa oksettaa jossain kohtaa. Niin, se alkaa sit jossain vaiheessa olla niinku huippa ja sit sä tiedät, että sun pitää kuitenkin painaa hommia. Sit sulla on se niinku semmonen kauhea haippi-fiilis päällä. Milloin pitäisi niinku alkaa sillä niinku keskittyä ja rauhoittua ja tällainen. Sitten tulee vähän semmonen niinku sekava tila. Ja se tulee just niinku noissa, kun tapahtuu yhtäkkiä jotain. Sitten muuttuukin niinku skenaario ihan täysin. No minkälaista on ollut ottaa vastaan sit semmoista niinku intensiivistä fanitusta? Itellä niinku yhdessä vaiheessa tuli niinku satoja niinku viestejä, että ihminen on tyyliin niinku meidän fanit, että osa niinku on masentuneita, itsetuhoisia, että selkeästi tarvii apua niinku monta ihmistä, mut sit mä en tavallaan kuitenkaan konkreettisesti pysty niinku joka ikiselle alkaa tiedätkö vastaamaan, vaikka tavallaan haluais. Yksi hienoimmista asioista, jos kuullaan, että meidän musa on auttanut jollain tavalla pääsemään vaikeasta tilanteesta yli. Mutta sitten pitää muistaa, että me ollaan muusikoita, me ollaan artisteja. Meillä ei ole minkäänlaista pätevyyttä sitten lähteä ikään kuin puuttumaan tai avaamaan tämmöisiä. Niin paljon kuin me haluttaisikin auttaa, niin sitten se ei ole ehkä oikeanlaista apua loppujen lopuksi kuitenkaan, mitä me voidaan tarjota. Me voidaan tarjota se musa ja ne keikat. Ja sitten jos se riittää, niin aivan mahtavaa. Millaista on ottaa sitten vastaan niin kuin vaikka negatiivista palautetta? Tai millaista niin kuin negatiivista palautetta te olette saaneet? Etenkin silloin, kun oli isoin se niinku huomio spaikki, eli oltiin niinku ihan tosi paljon esillä, niin kyllä siellä oli tosi paljon semmoista, että niinku Blind Channel on niinku hirveetä niinku teinipaskaa. Ja teet se niinku siis sellaista niinku Linkin Park pirkkakopioa ja siis kaikki on mahdollista. Et varmaan jos menee sille tasolle, että niinku tulee niinku jotenkin mun henkko tasolle silleen niinku, että se niinku alkaa tulla oikeesti jotain tappouhkauksia, niin sit mä ollaan niinku silleen huolestunut. Mutta jos se on jotain tuollaista nettikommentointia tai jotain tuollaista, niin sit se on niinku mulle ihan oikeastaan täysin sama. No hei, mä olin sentään käynyt linnassa niinku jonkun Jorun mukaan. Niin siis se olisi liikku sellanen juoru, että se on mukaan et sä oot ollut mukaan vankilassa. Jep, se oli ihan käsittämätön. Siis se oli niinku jotku, mä en usko, että jotkut olivat keksinyt sen takia, koska meiltä on tullut kontenttia vähän aikaa. Ne haluaisi jotain jännitystä se fandomin siihen ympärille. Ja sitten ne alkoi niinku levittää tämmöset juoroa, että Olli on ollut vankilassa. Sitten mä sanoin, että mitä? En, mutta niinku, siis tollasia niinku tulee vaan jostain. Kiinnostaisi nyt tässä kohtaa silleen kysyä teiltä, että minkälainen kokemus teille UMK oli? Kyllä en mä tiedä, voitteko teille niinku yhtyä, mutta vaikka me ollaan tosi itsevarmoja näin, niin ihan hirveet säkä. Ihan hirveet säkä, ihan oikeesti, let's be honest, ihan hirveä puuha. Niin. Vai mitä Tommi? Onko Tommilla? Ei ole näköjään. Ei ole lisätty. Moikka jengi, ollut kiireinen vuosi, mutta mitä hetkeen jättäis pois? Kiitos kaikille faneille ja me tehdään tätä musiikkia itselle, mutta ennen kaikkea teille kaikille, ketkä meitä kuuntelee. Voi sanoa, että vuodesta 2022 tulee iso, joten pysykää vielä kuulolla ja Tommi Lolli Blanchelon kuittaa. Ihan hirveä siis sellainen showbisneksen niin kuin superkoulutus. Silleen, niin kuin, mä muistan sen ekan tapaamisen siinä erään arvosteltu hotellin kattohuoneistossa. Että siellä oli pitkän pöydän ääressä hirveä kasa jengiä ja tosi virallisesti istui siellä. Mentiin sinne silleen, että ei
mitä mulla menossa tekemään. Ja sitten ne kertoo, että haluaa meidät mukaan sinne. Me kuultiin, että siinä on heti niinku viikkoaikataulu niinku monta kuukautta putkeen. Että niinku kaikki laitetaan uusiksi. Kaikki tehdään niinku viimeisen päälle. Me oltiin silleen, että oh my god. Me myös sanottiin silloin, kun meille sanottiin, että nyt kaikki nämä jutut ja nämä tehdään uudelleen. Niin mä muistan kyllä, että me sanottiin, että ei tehdä. Loppuun saakka jouduttiin vääntää vähän luukeista ja sormimaleista sun muita, mitä meillä oli. Meillä oli hirveän iso etu siitä, että meillä oli niin pitkään sitä tai niin pitkä kokemus alla jo sitten sitä niin kuin tehdä meidän juttua. Mitä vinkkejä te annatte seuraavalle UMK-voittajalle? Älkää suojelko pokaalia. Ei kannata. Kuultiin itse asiassa varoittavia kommentteja siis nimenomaan siitä, että monet sitten kun ne viisut, niin myös ne on yhdessä yössä ohi. Sama on UMK:nkin kanssa, että se on yhden hirveen valmistelu ja grindaus ja hype ja ressi ja kaikki tämmönen. Ja sit se on niinku näin, se menee niin nopeasti se lähetys, se suora lähetys. Me kuultiin varoittavia tarinoita sitten, että moni putoaa ikään kuin tyhjän päälle sitten. Me ei pudottu, koska meillä oli 6000 miljoonaa suunnitelmaa, että miten me hyödynnetään. Me tehtiin aivan hirveen määrän, niin kuin me tultiin itse ehdottaa, että me haluttaisiin tehdä tämmönen video ja tämmönen kuva pitäisi ottaa ja näin, että artistista kaikki lähtee ja se tiimi siinä ympärillä vaan sitten tukee sitä. Se on myös semmoinen mentaliteetti, mikä me pidetään nyt kans, että vaikka vähän silleen kylmältä se kuulostaakin, niin kukaan ei tee sitä menestystä sulle, vaan sun pitää itse tehdä se kaikki. Mutta ne muut vaan voi auttaa sitä. Just näitä levyyhtiöt, managerit, agentit, melkein alkaa olla jo aika iso verkosto niin Euroopan laajuisesti, mutta ei me niin venata kämpillä, että sieltä joku tulee sille, että no nyt taas myyty loppuun toi Wembley, että tuutteko vetää. Näitä huippuammattilaisia kannattaa kuunnella, mutta välillä niitä ei kannata. Jos sulla on oma visio, joka voi nyt esimerkiksi olla vaikka punaiset keskarit tai joku tämmönen, niin sitten sitten jos sanotaan, että ei sovi, niin sitten vasta. Täällä on jotain semmoista hauskaa paljastettavaa teidän faneille ja katsojille, jotain silleen Blind Channel exclusive juttuja. Mä en tiedä, onko tää niinku hirveen eksklusiivinen juttu, mutta tää on jotenkin vaivannut mua hirveen pitkään. Tossa niinku kevään jälkeen niinku TikTokissa lähti tämmönen niinku minun ja Nikon niinku monta vuotta vanha haastattelu niinku kiertämään, jossa mä vähän levottomampi haastattelu, ja siis se on niinku monta vuotta vanha haastattelu, mutta se lähti just sitä TikTokissa trendaamaan. Ja sit mä sanon siinä jotain niinku ihan vitsillä toki, että joo, että mulle voi aina soittaa, ja sit mä sanoin joku ihan randomin numeron päästä. Ja sit se lähti tietenkin leviämään se video, ja sit sadoittain niinku nuoria faneja niinku ruvennut soittelemaan kyseiseen numeroon, ja sit tulee meidän promoottorilta viesti, että joo, että tää numero kuuluu, että on tullut tämmönen vähän ikävämpi viesti, että tää numero kuuluu jonkun 70-vuotiaalle isälle, ja että kuulemma häntä häiriköidään kovasti, ja sit mä olin silleen, että ei. Ja sit mulla ei ollut mitään muuta vaihtoehtoa, mun täytyy soittaa hänen pojalle ja pyytää niinku syvät pahoittelut. Ja siis, hän otti asian oikeesti hyvin, ja niinku lopuksi me ihan naurettiin kyllä täällä, mutta jos katsot tätä videota, olen syvästi pahoittunut. Hei, kiitos Blind Channel! Kiitos! Tää on ollut huikea. Kiitos! Kiitokset vielä Blind Channelille ja kiitokset myös sulle. Kiitokset teille tästä kuluneesta vuodesta. Toivottavasti piditte tästä tämmöisestä vähän niin kuin Blind Channel spessujaksosta. Nyt voidaan silleen kääntää katseet myös sinne tulevaan UMK:hon, uuden musiikin kilpailuun. 7 superkovaa artistia esiintymässä kilpailemassa. Mä tiedän ne artistit. Sanoa, että ne on tosi kovia. Helmikuussa juhlistetaan UMK:ta live-tapahtuman merkeissä. Siitä tulee aivan huikea ilta. Ja nyt mä haluun toivottaa ihanaa loppuvuotta ja vuodenvaihdetta ja uutta vuotta. Ja palataan me ensi vuoden puolella. Kiitos, että olette täällä. Olkaa täällä myös jatkossa. Tehdään lisää tämmöisiä spessujuttuja. Kertokaa ihmiset, mikä olisi mielenkiintoisin tehdä, nähdä. Okay. Hey!